Milla Tomi. Saitko sen päälle? Mitkä fiilikset? Jännittää. Saitko se päälle sen? Mä en saanut. Eikö se ollut puhelinta? Ei toimi. Ei toimi. Onks Milla väsynyt? Vähän sen. Onks Tomi väsynyt? Ei paljon nukuttu. Pari tuntia yöä olet. Mä sentään menin nukkumaan jo aikaisin joskus. Vähän ottaisin, mä heräsin koko aika. Sinne tuli kaksi täkännistä ääliöitä rähjäämään vai? Ai ai ai. Tänään just sanon nukuttu sinne. Taas peräsin. Pojat veti tappiasti kaljaa ja meni kahdeksi tunniksi nukkumaan. Sitä aamupäivittolla City-terminaalin. Mietin, koska lähdetään lentokentälle. Mut. Ihan so far so good. Seuraavat päivitykset. Millä on murheessa, että puhelin ei toimi? Se on vähän kurjaa. Mut ehkä me just selviydytään, koska tää kuitenkin loma.